hyvää päivää vaan tänään me ollaan täällä mökillä. Ajellaan vähän hussalla ja tehdään ehkä vähän tämmöstä motovlogityyppistä videoa. Puhutaan vähän mitä nyt mieleen tulee ja ajellaan vähän sen ja niin. Eikä se muuta, lähdetään pyörä päälle ja lähdetään ajamaan. Aika kaunis päivä, hyvä sää ja vähän kylmä, mutta eipä siinä mitään. Elikkä, oli pari asiaa mitä mietin, että mistä mä haluaisin puhua. Eka oli se, kun tuli tosi paljon kommenttia tai ihmiset kyseli mut siinä videossa, missä mä oltiin ajelemassa kavereitten kanssa. Tässä milloin se nyt oli? Viime viikolla. Niin kyseli siitä, että pidäks mä kaasun pohjassa vielä, kun mä vaihdan vaihdetta. Niin ei, mä en pidä, mut kun mä vaihdan vaihdetta, niin mä en kerki päästää kaasua ihan täysin. Ennen kuin mä otan kytkimen sisään, niin se näyttää tältä. Noin. Eli mä otan kytkimen sisälle ennen kuin mä päästän kaasun. Niin siksi kun mä vaihdan, niin se vaikuttaa siihen, että mä pitäis kaasupohjassa, mutta ei oikeesti. Noin. En mä tiedä sitten, että onko se huono tapa, mutta niin mä oon aina tehnyt. Noin. Ja joo, kestäähän tässä vähän tottua tähän, kun on ajellut mopoilla ennen, niin et vietää loppuun vaihteet ja sit se, että tän kytkimen kanssa, kun se ottaa niin tää nestekytkin, niin ottaa vähän eri paikassa. Eri tavalla. Mut kyllä mä tällä vielä opin ajamaan kunnolla. Se on vähän turhaa semmonen vihakommentointi, että vittu sä et osaa ajaa yhtään tämmönen. Siis ei se muuhun vaikuta, mutta mä en ymmärrä mitä te jaksatte käyttää aikaanne siihen, se on se kysymys. Kannattaa hankkia elämää, jos semmoista harrastaa. Siis joo, niitä vihakommentteja on tullut aika paljon nyt ja siis kyllä tai yksi oli, mun pitäis tehdä semmonen sarja, missä mä reagoin niihin vihakommentteihin, kun jotkut niistä on ihan sikahauskoja. Oli esim yksi semmonen, kun mä pääsen tästä alta. Tämmönen, juu. Niin. Yksi semmonen vihakommentti, että idiootti opettele keulimaan. Ja musta se on aika hauskaa, että se kykee musta idiootin se, että mennään kavereiden kanssa ajamaan illalla ja mä en keulia. Mä myönnän, en mä osaa tälle mitenkään hyvin keulikaan. En muutenkaan, mut se, että idiootti opettele keulin. Mä vähän silleen, tai en ymmärrä miten sitä käy jostain idiootti, jos ei osaa keulia. Aika moni ei osaa keulia, en oo ainoa. Mutta joo.
semmonen hyvä vihakommentti tai negatiivinen kommentti on semmonen, että sä selität mikä on esim. Vikana. Et kerro vaan, jos sun mielestä niiden kontentissa on paranneltavaa, jota totta kai on. Kaikessa kontentissa on paranneltavaa ja etenkin mun, mä en tee näitä niin tosissaan, että nää vois olla todellakin parempia videoita. Mutta se olisi hyvä, jos kertois, mikä siinä on vikana. Esimerkiksi yksi oli vaan, että opettele vaihtaa vaihteita. Ja sanoin, että okei, että niinku mikä on vikana, että kerro ja sit vaan niin, ei halua kertoa, mikä siinä on vikana, vaan nauraa mulle. Niin se olisi kiva, kun kertois, että okei, että jos siinä on vika, niin kerro, että mikä on vika. Jos ymmärrätte. Nyt on aika puhuttu tarpeeksi, niin ajetaan vähän taas. Mahtavaa ajaa tällä pyörällä, ei voi muuta sanoa. Tää on tosi kiva ajaa. Tää on jo tuntuma ihan järkyttävän hyvä ja vaan ajaa niin kuin näin normaalisti, ei mitään stunttaivoa ja tämmöstä. Sen mä kyllä ymmärrän, että sinänsä, mutta tuolla on muuten koska, ei näy varmaan kamerassa, mut niin kyllä mä ymmärrän sen, että se voi olla tylsä kattoo, kun mä vaan ajan. Ja siinä on sit se, että sit kun mä saan kortin, niin sit voi opetella enemmän tuolla suorilla ajamaan ja näin tällä. Mut se on ihan hyvä kommentoida semmoista, se on just semmoista, mitä voi parantaa. Mut tässä nyt mä yritän ainakin tälleen, että joo mä ajan vaan näin normaalisti, mutta tässä on kans se, että mä puhun teidän kaa, niin toivottavasti tää ei oo nyt niin tylsää. Mä niinkin rohkea, että mä menisin tonne isolle tielle. Ehkä mä menen. Tää on kiva tää pikkutie tossa voi vedättää. Tää menee vähän hitaammin tässä, kun täällä on asutus. Se on kyllä ihan totta se, mitä sanottiin mulle ja Morttikin sanoi, että tällä niin on tärkeää vetää ne vaihteet ihan loppuun. Ja sen kyllä huomaa, että siellä on niin paljon enemmän kierroksia, kun niinku on tottunut näin mopolla. Se piikki tulee niin äkkiseen, mitä tässä ei tule. Se tulee mukavasti.
kun on tottunut ihan mopolla. Mut huomasin, että kun vetää sinne loppuun, niin siellä on ihan sikan enemmän kierroksia. Noin. Siitä mä puhuin Albininkin kanssa, että ne, kun mä sanoin, kun puhuttiin Albinin kanssa siitä, että tässä pitää niinku 40 heppaa, niin Albin sanoi, että hän ei uskonut siihen, että tässä on 40, koska hänen mielestä niin mun rieju, jos oli 77 BR, niin se veti paremmin. Mut siinä oli tosi lyhyet välit ja näin, mut sitten mä mietin sitä, kun Abbe kävi testaamassa, niin vaihtoi niinku, jos mä vaihdoin aikaisin, niin Abbe vaihtoi tosi paljon aikaisemmin vielä, kun on tottunut siihen mopoon. Ja niin siksi just kun siellä on niin paljon niitä kierroksia vielä siellä ylhäällä. Abbe ja ite Fantikkiin, joka ei oo, no se on silleen vakio ja siinä on aika lyhyet välit kanssa, niin pitää vaihtaa niin usein. Kun tästä voi kunnolla vedättää niin jokainen vaihteet niin sinne ihan loppuun. Tää on kyllä ihan sikakokeen veli. Huhhuh. Musta tuntuu, tää on vähän tämmöstä juhisreissi-kontenttia. Mulla on aina sanottu, että mä teen tämmöstä juhisreissi-videoita. Niinhän siltä tää vähän tuntuukin. Ei kai siinä. Ihan mielellään mä muistutan juhisreisingiä. Teillä on näitä töyssyjä ihan sikana tässä tiessä. Isän kanssa kalastamaan tossa kohtapuolella, niin päätetään sitten tämä video tähän. Oli ihan hyvä ajelu ja sanokaa ihmeessä niinku, että menikö nyt teidän mielestä paremmin tän vehkeen kanssa ajaminen ja näin. Mun mielestä meni ainakin ihan hyvin. Mutta sanokaa ihan kertokaa mielipiteenne, että miten meni. Mutta joo, mä lopetan tän tähän, niin hyvää päivänjatkoa ja lähdetään taas. Moro!